Onko täällä epämääräistä sakkia? Ei, se pitää tonne päin mennä. Tonne noin. Mutta täällä on starppa. Niin? Mitä sä sillä teet? Pitäisikö tätä puliukolta kysyä? Se on tuolla jossain. Niin tuolla se tikket tosi, Srika ja Pier. Tuossa menee tänne ja tuolla. Eikö tosta oppi, joo. Joo. No, se ihan oikea. Oikea sen me tuli. Täällä on tuota puliukkoja. Haiseepas kummalliselta. Kato kuinka hieno vittu toi. Joo, mutta ei voi ilostaa. Adult. Ikonsiam. Hei. How much? 550. When? Lotte. No. Mene tänne sitten. Yes, yes, yes. Hello? Ja se laskee. Ei oo tuota 15. 16. Thank you. Vaikka sen. Oho. Siellä on haipaloja
ennen kuin se tippuu tuonne mereen. Mä äkkiä nyt se laulaa. Se nytkä. Ei saatana, kun tuonne jää jalkaan, niin mitäs? Me tuus tosta. Tässä on Seraton. Sitten tässä tuo kuuluisa, mikä tuo hotelli. Any fish? Big fish? Aiwa, ahoni. Ui, elele. Ui, elele. Chon, chon. Chon? Chon, pachon, pachon. Pachon. Patton. Oh. Mihin se jäi?
hämärä seutu. Hilton hotelli. Älä koske sit sähköjohtoihin. En minä tiedä. Onkohan tää nyt oikein reitti? Ei vittu, tää on mikään oikein reitti. Odota sitä nyt. Olisikohan tää alue oikein reikki? Kyllä vähän outo paikka. Emme me tule tänne takaisin lakoon. Emme me sisälle. Oho, katukun ei se ole. Miten sä pääset veneellä takas? No miten sä pääset takas sitten? Miten sä pääset takas? Sisällä? Ei, siellä on venettä tuolla. Ei oo muuta mahdollisuutta. Yeah.
mäkin ihmettelin, ei se... Mutta ei sitä päässyt eteenpäin. Joku tavallaan joku kotiin. A boat that goes and comes back here? Where? Anywhere. Last hit 30, right? Yeah. Boat last hit 30. Does it go and come back? Yeah. That's about 10 minutes. Boat speed is 10 minutes. Oh, okay. Thanks. You going to go back? If you want to go with the boat, Shuttle boat. Okay. Is shuttle boat to Sathorn? Sathorn. Eight. Missä se yksi? Three.
24. Täällä se on nyt tän 24. Vittu, kun mulla on vaikea. Rahat tippu. En mä tiedä paljon mulla on rahaa. Veristä sä ajatella? Pier one. Se menee johonkin. Voi vittu, tämäkin meni paskaksi. Saatana. Ottakaa lipun. Missä on Pier one? Pier one täällä vai? Where is Pier one? Yeah, Pier one. Where you going? Satron. Satron, buy ticket, counter. Oh. Yes, already. Thank you. Miss me? One person. Yes. Okay, what is that? Hello. I'm not sure. Mikä hompeli siellä? Mene vaikka ihan mihin tykkää. Yeah.
Thank you.
Yeah. Ei tänne. Tää metro. Vai PT. Mennäänkö tommoselle? Häh? Jos 200, niin mennään. Mikä tuk-tuk otetaan? Otetaan. Sitten täytyy kävellä tuonne päin. Huumeukkoja. Kato, kun on sähkö jo. Thank you.
Oi, oi, tästä voisi olla sähköä. Mä en tiedä mistä se oikein. Bussiasema tästä varmaan se on.